27.5.1964, luokka 2B. Hymy poika, patsas, myönnetty Aimo Mattilalle. Ja vuoteen 2004 näitä on myönnetty 250 000. Ensimmäinen hymy poika, patsas julkaistiin vuonna 1954. 55 sellaisen hymy tyttö veistos. Ja periaatteena näille oli, että luokan keskuudessa saivat valita oppilaat hymypojan ja tytön. Minä olen yksi sellainen. Tararinadin. Pistä suihketta kainaloon. Hyvä poika on.